Vituttaa, kuolin. Kai. Osuma! Osuma! Kuolema. En kuolla. Toastina paljasti vappusut. Se olisi tullut muuten. Pommittaa. What? Kuolema! Rikikääkää! Elää. Kuolet. Et kuole. Oi! Voittaa! Voittaa! Mennään voittaa. Oikeaa aseita. Ostaa. Epäsaada. Ostaa, asistaa. Pommittaa. Haettu. Hain. Kiitää. Lentää. Tikka joo. Takaa ja ajoa. Jäi tässä. Ja takaa. One enemy remaining. Blindy. Blinda. My double thinks she can take me. Bad call. Minä nollaa kuolemaa. Kuolemaa ei verpi. Eikä ei minä. Niin, ei niin. Kuolema nollautunut. Kolottaa. Se kuolema siltikään on. Se kuolema siltikään on. Aktivoi. Tyhjennetty. Oh fucking god. Pommittaa. Parantaa. Kuolin. Sosunaa. Molemmat. Kuolla. Harmittaa. Hävitään. Miks se puhutaan tälleen? Hauskaa! Hauskaa ei oo verbi. Huvituttaa. Hauskuttaa. Naurattaa. Huvituttaa ihan sikäli. Ostaa. Tuhlata. Pommittaa. Tuhlaan. Toustata. Tuhlataan. Pommittaa. Tuhlatkaamme. Kysyä. Käyttäkäämme. Hyökätkäämme. Taistelua. Oi. Oh my fucking god. Niitä tossa ja tossa. Mä en enää. Nyt mä en enää pysty. Horjattu. Ei, koska mä olin paskaa. Mitä kikkeli? Mä ammuin vielä molemmat ohi. Ei vittu.
Säästetäänkö, ostetaanko, tuhlataanko, myydäänkö? Olen köyhä. Omena. Shieldin osti. Köyhtynyt. Häh? Ei. Köyhtynyt ei ole verkki. Kyllä ei. Köyhtyä on verkki. Ei! Aa, tipuu iskinaamalle. Tipuu. Aika tipu. Joku on puomia. Oho. Spike down B. Enemy B. Neon tulee takaa. Ai. Meidän spawnista. Sake myös. Last player standing. Täällä joku Viper vaan hengailee ja kattelee, kun muut kuolee. One enemy remaining. Tappaa. Ulti. Ulttaa. Viperi vain odotti ja meni voittoon! Onks sä saa sen? Ei! Haluatko joku mun paska Jutgen? Voitto Jutge. Kieltäydyn. Kuka edes osti äsken Jutgen teistä? Ei kukaan, se oli joku muun. Okei. Okay. Onko hauskaa? Hiljaa. Yeah. Ai vittu mun korva. Voi vittu. Korva. Au. Lintu. Toxin low. Peli. Miks mä sanoin sen aksentilla? Kukaan ei turvannut selustaa. Ai minulla oli spike. Kuka heitti mulle spike? Oh my god. Okei, hei, hokekaa nopeasti chamberin alla. Mä en tiedä missä se teleportti oli. Ne vaan plänttää. Todellakaan otte nyt sen vieläkin siellä. Tuli ihan vitu hitaasti. Yritikö se tappaa se toi shock dartille? Ruusu, tiedätkö missä se on se chamberi? Täällä. Kysymyksenä, an inquiry. Why are you looking the other way? Just in case, jos sen se teleportti olisi ollut siellä. Aika paljon rahaa. Mä voisin silti mennä. Snipu, snipu. Laita reikä tohon ympyrään. Tänne. Laita tohon. Hoho. Sä tohon. Hoho. Kolo meni sinne sisään. Mä toivon, että se olisi tuplakolo. Ei se ollut. Sisäpuoli ulkona. Et tiedä, miksi te olitte niin innoissa. Nyt löytyy hyvä paikka. Spike down A. One enemy remaining. Hungry. Come on,
Aika muista. Mä tapan yhden. They're looking hard. I can feel it. Mulle jäi äsken yksi erkku. Mä voin ostaa toastiin tuppi. En mä haluu, kun tää on ainut ase, millä mä saan mitään tappoa ikinä. No me voidaan ostaa sulle se ase, oiskaan. Vaikka Zuka ei ole enää sikarahaa. No sähän on sitten Guardiani. Pylly! Ah, mä ostin sulle tommosen aseen. Aseistus. Niin. Se on se tarkoitus. Oho. Voi vaan ne pelaa niin paljon. Spike down A. Kikäli. Mitä se? Oliks ketään? One enemy remaining. Jabadabadu. Jupidabadabu. Ah, se oli tuo, nimeä spawninko. Karakteri jatko tätä. Tää kyllä aika erikoinen. Mitä se nyt tähän? Mut tästä meni Kunno kolme. Kekko mä voin ostaa? Sä haluat? Amazing kolo. Kekko. Ei sitten. Ihan naastia. Okei, me haluttais Viperwall tähän näin. Tää vielä hyökkää. Eiku tästä, oota tästä tonne. Niin meidän hyökkääminen olisi helpompaa. Thanks. Ha. Varokaa, sieltä heitellään juttuja. Uskele, joka noin taas käykää puolin. Päästä mut vielä! Mä kävelen mua päin. Double doors edelleen hengaa, niin on. Vittu nyt, saatana. Ne on. Ruusu. Miks sä painit heti alku ton tähtäimen? Sulla kestää paljon kauemmin flikkaa sen jälkeen, kun sä painit sen tähtäimen päälle. Ei, se ei ole se ongelma. Vaan se, että sä et voi juosta, kun sä painat. Ei... Tiedä, mistä puhutaan. Mä osuin niihin kaikkiin kuitenkin. Ai, osuinko se jopa chamberiin? Osuin 94. Aika hyvä. 27 reinaa ja 30 jotain. Minä puolestani en tehnyt yhtään mitään. Mä enää saa sulle oppia, kun mä kuolin. Äsken mä olisin voinut ostaa, että olisi tullut raha overflowta, saatana. Mä voin ostaa Phantomin, mä myy sun asen, mä voin ostaa sen opin. Aika kolo. Ai vittu, ei enää mitään. Mitä vittua, ok? What the hell? No voi saatana! Oho. Aika abstrakti kolo. You want to play? Let's play. Minä en halua leikkiä. Se oli monitasoinen kolo. Kyllä. Toxins going up. Someone's mid. Tänne voi pläntätä nyt. Hiipadaapaa. Ai sillä on ulti! Mitä vittu? Se ampui mua vittu olemaan Phantomilla! Sitten sillä onkin ulti. Uppee! Tiedätkö mistä tuo keko ammuttiin? Joo. Hei guys, mulla on yksi tappo. One enemy remaining. Ukkiliikkiliikuu! Padapadapuu! Iiii! Niin logo, kun nimi on The Failure. Shabelima habelema. Makumatka. Se on se näyttelijä. Ai makumatka. Shamelama. Se nuori äijä, joka... Joo, Shamelama ping pong. Minne me mennään? Shamelama aina. Mennään midist.
Ei mennäkään se chamberaan siellä. No ei se kyllä. Lintikka jo. Chamberille ultii, mutta silloin saattaa olla oppi. Lol, toi tipu ei tehnyt muuhun mitään. Se menee liian syvälle. Tää me odotellaan, mutta oksi menee alas jo. Se Reina oli siellä B:llä. No mä tiesin, että se oli tossa. Se odotti siinä ja mä odotin, mut sit mä... Jep, no nyt mä... Ah, se on tuo takan. Mä oon Phantom, onks missään Phantomeita? Ei, mä käyn sun Reinaan. Kaikilla vähän vändäleitä. No, kukaan ei suostu oikein mennä tonne saitella, että minä otan pomppua, minä Aalle. Täällä on free vändäleissä kohdalla. Haluatko sä, myös sun Phantom, mä voin ottaa ton. Mä voin ottaa sulle mun Phantom. Koo eksperimentaatio. No, otan vikakiekko. Noo. That was fun. Miksi sä meet siihen? Reina tulee double doorselta. Ai! Reina, double doors. Ainakin oli. On se vieläkin. I've got your train. Mitä tälle tapahtuu? Vittu! Aha! The PowerPoint aktivoi se Excel. Aipo.exe. Nyt tätä kakkapyllykkää sitten. My advice, don't get shot. Pyllykkakka, myyrä. Ja vittu. Mikä? Se oli hikka. Herran jumala, toi kuulosti siltä, kun joku eläin olisi kuollut. Se oli hikka. Joku vedetty sirkkelistä. Vedetty sirkkelistä. Sirkkelisika. Sirkkelisika. Circulate. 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 B. Otetaan B. Ja. Spike maassa. Mitä hemmettiä? Mun takaa tuli joku. Aina toi vitun tuhnis. Spike on vissiin vieläkin maan. Kakkapyllyne on. Mä oon semmosien kerran siihen chamberiin. Hankku. Se mutkas. Wee! Oh, motherfucker! Eikö siis, kunnon joukko hauta siellä. Kaikki vaan kuoli sinne. Haudattu maan päälle. Haudattu. Miten sä voit hautaa jonkun maan päälle? Olisin maan päälle. Joo, mutta... Se on vaan semmonen hauta, mut... Niitä ei vaan... Käänteisjoukkohauta. Käänteishauta, eli mikä synnytyslaitos. Ei vaan semmonen, että ei oo siellä maan sisässä. Onko on tästä enää mitään? No vielä toinen. Meni persisä. Ota se orbi. Mitä? Ota se orbi nopee. Ennen kuin ne plänttää tuonne. Joku meni tuolta tunnelista.
Tulee meidän takaa. One enemy remaining. Nope. Sibele juoksi just. Meinaatko? Ei tää se. Ei tää se. No mä otin aseen vittu vittuun ja lähin juoksen tuon teillä. Sitten vaan tulee tuolta nurkan takaa. What the fuck? Onks tää joku hyvä kolmesta? Missä olisi hyvä kolmesta? Tää on tämmönen ranta. Tämmöseen viemäriin. Tämmöseen Pennywise. Viemäri rukalla. Eikö tossa? Joo. Missä? Okay, toi oli tommonen viemäri, jos tuttaa toi sut. BBB. Mulla kunnon aseet. Mä nyt ruvus ampuu se koira, koska se näkee, jos se näkee, niin se sai sen infon jo. Ai jaa. Ai pippeli. Miten ne ampuu mun joka suunnasta? No kun sä oot ihan vitun huonossa paikkaa. Kun mä en ajatellut, että tulee tonne. No kun sä olit myöhäs muutenkin sun saitille. Kun sä menit kattoo niitä sun hyviä Pennywise-koluja. Mitä? Yeah. Kakaa. Toi Kavenberg vaan kyykkäs. Toi on vitu pieni toi crosshair tää vapun. Siinä oli! Siinä oli! Ei vaan, tällä kertaa se tapahtui vapulle. Se ei sieltä tapahtui ruusulle. Se näkee niin huonosti. Se näkyy punaisen, sen takia se näkyykin. Voi, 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 voi. Mä olin niinku näin, että se meni joku, mutta sit mä en mukaan nähny sitä. Ainakin näin, että se seisoo paikallaan. Mä tiesin ne siellä toisella puolella, sit mä olisin, Let's choke them. Let's choke them. Toxins going up. Niidis joku. Beellä. Toxin screen down. On kunnon piirileikki tää. Voi vittu! Juu! Joo, plänttää. Spike planted. Olisiko joku hiilaama? Tietenkin se osuu mua päähän! Okei, ne on tuolla ja tuolla. Mä tappanut kaksi. Ruu, sulla on kyllä paljon tappaa. Hyvää työtä. Oot kehittänyt. Vaikka sä teet ihan sikatyhmiä ratkaisuja vielä. Hän nukkui siivessä. Jep, samassa asennossa. Ihan identtinen asento. Haluatko joku... Ottakaa tämä Vando. Vasta. Operator. Droppasitko se jonnekin? Alt. Okay. You want to play? Let's play. Toxins going up. Vielä ainakin ne on. Joo. Ja Reina kanssa oli vissiin midis tai B. Toxins going down. Cool. Hyvä, kun mulla ei ollut shieldia, kun mä jaksan ostaa sellaisia, niin kauhean kiva, että ne tuli tuohon tapettavaksi. Oh fuck, ne on täällä.
Ei, mä kuulen jonkun äänet. Joo, Sage oli tuolla ja sit varmaan hakee sen mun aseen tuolta Midnestistä. Spike! Spike down B. One enemy remaining. Taka, saitil, sake. 30 seconds left. Death is cold, friend. Ueee! Mitä ultit? Paitsi tosta siinä. Tosta lenki on ihan just. I need a weapon. A weapon. I need a weapon. Ihan sama. Mä ostan sulle opi. Kieltä kaiken rahaa. Sulla on vitkyä. Mä menen midi-snaippaa. Vappu ei osta sieltä. Vappu ei myöskään niinku. Mä olin tavallaan rahaa shieldeihin. Fucking hell! Reina on holseissa. Siellä ylhäällä. Ai, istu siellä. Mitä se ei kuollu? 95 paskan läpi. Hyvä ruusu. Oi. Joo ruusu. Hei, se on Spike. Oi. Okei, Reina oli saitilla. Se oli kyllä holseis, mitä mä näin sen viimeksi. No joo, mutta todennäköisesti tulee sieltä. Joo, mene tonne. Ois mennyt ottaa. Näin, tästä pystyt katsoa molempiin suuntiin. Hyvä. Ois voinut ottaa sen paremman aseen siinä vätkän varaa. Ei tarvi liikkua näin. No, tos kohtaa ei tuu kyllä ketään. Miksi sä käännät tätä tähtää? Sä voit ampua tuon ilman tähtää, kun se on noin lähellä. Kai tähtää on tarkoittaa. Koko aika. Niin, mutta silloin kun kurkkaan kulmia. Jos mä olisin pitänyt tuon pidemmän, niin sit mä olisin pitänyt sitä tähtäitä. Älkää käyttäkö sitä ollenkaan. Se on reaktio. Mä tiedän, se kävi, mullekin kävi se alkuun niin koko aika. But we won! I killed two. Voihan. Viimeisellä roundilla menetin mun match MVP:n. Oh no.